Morjesta vaan kaikille katsojille. Tällä kertaa aloittaa Amnesia Machine for the Pigs. Peli. Mä en tiedä kuinka pahasti tässä kuuluu kaikki äänet läpi. Ja itse asiassa niin. Seurana on tietenkin Sile eli Silppa. Morjes. Hieno mies. Kyllä. Me pelataan sillä tavalla, että about puoli tuntia aina toinen ja sit vaihdetaan ja sit taas puoli tuntia toinen. Tai sitten jos kuollaan yli X ajan kuluttua. 15 minuuttia varmaan. Joo. Eeppinen latausta. Hapitumpi. Mun läppäri lataisi nopeammin tän pöydän. Mä veikkaan, että se johtuu siitä, että mulla onkin propsit tällaiset päällä, niin kumminkaan aika raskaita. Daddy, Daddy, please don't kill me. Sinällään vituttaa tässä Machine for the Pigsistä olla kovaa samalla niin kuin normiammeja sille, että se vaan herää kännissä jostain. Ei. Toisaalta jos pelin nimi on Amnesia, niin ehkä se pitää vähän liittyäkin siihen jotenkin. Viinakuvaa on se. Lattia vaan. Vähän niin kuin mä viime viikolla. Miksi sellainen olo, että tää liikkuu tässä saatan hitaasti? Kato, it's Piggy. Kuhu. Siit naamariin päällä. Mä yritän. Sitä ei voi vittu ottaa. Possu on kyllä laatikon. Ei. Tässä ei voi ottaa metsä anna objekteja. Oi saatana! Tätäkin on pitänyt helpottaa. Mä en nyt ymmärrä siitä, että minkä takia pelejä pitää helpottaa. Hei, come on. Daddy, daddy, find us! Veikkaa, että tässä käy sillä tavalla, että mä vedän tää alun. Tässä ei tapahdu mitään. Sit kun sä tulet pelaa, niin tulee vittu heti PvP. Todennäköisesti. Onks tässä on lukku?
Papa. This way. Okei. Säikähdettä näin. Jee. Sä voit kattoo replaystä, mä en säikä. Hieno ääni se on. Siis tässä ei voi ottaa niitä paskoja. Täälläkö bossina ole? Näin. Ei. Thanks. There's a bad man coming. Siellä vilahti jo. Ketä on? Häkänen lantern tässä. Tää on näköjään enemmän tällainen taskulampu, kun taapuu suoraan eteenpäin. Ehkä vähän parempi. Ei välttämättä. Mut se ei valase niin paljon, niin näyttää sivulta niin kuin pimeämpää. Niin siis sillä tavalla parempi, joo. Enkä mä usko, että se kovin kauas näkyy. Käyks mä täällä pyörittäisin? Kävi. Ajaa. Se olikin tällä bossinaamari. Vaikka kääntyisikö äkäisestä. We're hiding, Daddy! Taso hyppää. Tää sovi kiinni, ettei kukaan tuu tänne. Tää on näköjään tällä, että kun on pimeä, niin tää on tälle soosia täällä. Kaappe voi koskaan. Monta ei kirjaa. Sitten vitun kirja. Näetkö sä lukea tätä viestiä? Ei tuolla kaikki älyä. Senkäs tässä? Senkäs tässä on inventaari? Ja se ei vissiin pääse vielä inventaariin olla. No puhuuko ne siellä vitoon Frignal Gamesissa, että ne meinaa, että tähän ei tuu inventrollekaan? Mä muistin, että mä oon hämärä väärin. Itseasiassa nyt kun otit puheeksi, niin mäkin muistaisin jotain samanlaista puhetta. Että inventaari tiputettais kokonaan pois. Mitenkä niinku esimerkiksi
ton lampun öljy, miten se katsottaa sitä? Se voi olla koko ajan päällä. Niin saatan. Mutta jos inventaario tykkytään pois, niin se kuulostaa siltä täysin pois. Jotta helpotetaan taas. Hear mind if I record this, do you? I find it most useful. Ah, you have one of those wonderful Martin bills. No, of course not, my dear fellow. It's my own design, Professor, along with everything you see. Most useful. You understand, of course, why the Ministry sent me. That they have concerns. Pienoinen säpsähdys tuli äsken. Jos mä ois ollut pelas, niin näppi, se ois jo lentänyt. Onko varma? Aika varma. Mä olin niin pro-gamer, että mä säikähdän tuollaseen pieni. No, et ole puhelin. Hello. Precious Eagle. Kerrottu sus naama. Totta. Helpas. Ota sit pyssyä. Ei, mä en tutki näitä laatikot. Okei. Okay. Laatikot first. Heli tuli journaliin ja tutkin laatikot. Näitä viestejä. I saw guns here, but I saw this box is more kyllä important. Kyllä. I will take my rifle. My rifle. Okei, okay. Otan kivääri missä. I why can't put lever? Mä voin nostaa sitä. Toi yks. Eli vaikee putsua vai? Jep. Mistä tuolla meni jotain kersoa? Mikä toi vipu on, mitä mä väänsin? Joo. Joo. Oho, nyt tuli slow motion. This dawning epoch, this age of reason, an empire grown fat, ripe for the bleeding. Ainakin joka ikinä ikkuna tästä talosta voisi talkata. Häpää jatkaa joku pedo, vittu, se vaan vahtaa muita ihmisiä, jotka asuu se vittu. Onks tää joku kartano vai vittu tää ees on? Tää. Vai laiva? Ei, kyllä tää on mun mielestä kartano. Mä ajattelin vaan noita natinaa täällä näitä, että tää on joku laiva. Niin no joo, en tiedä. Mikä ovekrykkää kohta? Onhan tää laiva siellä. Loading screen. Miks näitä samoja kuvia, mitä oli tota... Massive for the Pixin kotisivuilla? Mun mielestä tää kuva on ollut siellä. En mä muuta muistaisin, mutta tuolla toiseksi ylimmäisessä ikkunassa näkyy kaksi hahmoa. Mun mielestä jossain viestissä puhuttiin Lilistä. Miks se tässä voi hinkata niitä ovia, mitä ei pysty avaa ollenkaan? Jaa. Possu huutaa. Antaa possu huutaa.
viesti. Pummituksen seinän sisään. Mä en tiedä mihin pitäis mennä, kun täällä on niin isoja huoneita ja miljoona reittiä ja... Ehkä mä menen tänne. Onks mä ollut tää? En kai. Täälläkin on ollut. Tai pihalle. Ehkä mä voisin tutkia tätä taloa aika. Vai mitä mieltä sä on? Ehkä hyvä idea. Mä oon heti kun ensimmäinen oli näkyy pihalle. Kaavata vessan, mutta jotain petää sitä. Näkyy journalin koko. Randomilla taas joku putsi solve. Vaan laster. Mä taas tällainen stalkero. Mä oon ainakin tapettu jo. Lihaa. Sitä mä mustin mietin, että joku läskipoma. Ei tässä oikein oo mitäs sellaista. Tää näki sen. Häh? Se on kato seinä kääntynyt. Kun sä avasit ton secret mesta. Eikö niin se on näin? Jaa. Mä tänne on tullut veru. Mikä make siellä meni? Ku klonkko. Jaa. Kyllä mä näet joku siellä meni, mutta mä näen mikä. Se on sellainen possu vihollinen. Tähän laitat se tahalleen tolleen. Voi leikkiä. Katsotaan, saaks tässä... Tämän takia pelin myöhästä vuodella. Vitu palkan päätä fysiikasta. Sinne meni pussi. Ne on vaan hiottu, että on biljardia puolella. Voisin käydä täällä. Jos tässä on tällä, tätä ei voi käyttää. Mä helvetti soittaa. Mandus, do you know me? Oh. Who are you? Where are my children? Trapped, Mandus. Far below us. The machine is fouled.
It is breached. It is flooded. The bulkheads are down. The children are engaged. If you help me, I can help you release them. Restore the power, Mandus. Drain the flooding and restart the great engines. How? Where should I go? Hello? Puhutaan kaukaa puhelimella. What the hell is happening? Ai puut on solvettu. Heitä siihen joku tuole. Tässä on aika vaikea arvoa noin putsata, kun on vaan tietyt jutut, mitä pystyy koskemaan. Ai jaa. Ja kokeilla, että voi sitten muille niihin. Murhaiskarhu. Aika hieno. Ovet auki. Mitä tänään kaappia, mikä voi avata sen jo? Okei, nyt mennään tänne. Mutta on oikeesti tosi typerää, että... Kissat. Se, että toi... Vain tiettyjä asioita pystyy hiippumaan. Esimerkiksi tässä on jotain vasaroita tällaisia, miksi mä voin ottaa niitä? Siis on jatka tietää, että se ei tarve niin. Tässä on. Tämä Great Engine käynnistetty. Pitäisikö mun nyt heittää sieltä luukusta tätä paskaa sisään? Possuhaa äkää. Tuu vaan tänne. Sanois mun mihin mennä. Jaa. Siellä on. Tää on vähän liian iso tää talo mukaan, kun ei tästä pääse. Mä pää olikin. Pitäisikö mennä sen pihalle riahumaan? Todennäköisesti. Vitusti perrot. Juhu. Tää on vaan tällainen sisäpiha. Joo, ei täällä ollut mitään. Hyvä pai. Mulla tuli mieleen, että mä saan sen koneen käyntiin, että pitäisikö mun nyt käydä täällä luukulla.
kun ei mulla keossa luukulla. Hands are bleeding. Alkaa. I scrub and scrub, but the smell will not lift. How can I hold my children with these hands now? How can I kiss them goodnight with lips that have issued such instruction? Yes. Kyllä tässä huoneessa on vaatikkaat tuolla. Tää on vähän sulle paskana. Mä joudun aina sen vaikeamman kutsun. Auto menee ihan pitun syvälle kyykkyyn. Tää jatkaa. Tää on se turvapaikka. Okay, let's do this. Vittu. Me, saatana.